Valli. Last player standing. One enemy just remaining. I am everything that you're not. Mikä kävin tossa. I feel no empathy for them. What does that say about me? Oho. Jeps, mä en oikein tiedä. Mä tätä vaikeli oikein puhelee. You know what? Nyt mä voisin manifestoida Kaapon spiritin ja ostaa Guardianin. Musta tuntuu, että tää ei oikein kovin hyvä sniper-hahmo. Let's kill this competition. Varsinko tää on niin vahva post-planteissa. Vittu joru! Ihan vitun huonot flashit on. Joku on paljon populaa. Oksin kekko juttu. Hei. Tämä aalto ja pari bublea ja... No good. Bring me the arsenal! Wii! Oh, kuuleks mä? Kuolen. Match point. Oi, oi.